Tänään luetaan hamstereiden pako. Erään apteekin näyteikkunassa asui hamsteri Rohto. Se kipitti juoksupyörässään kaiken päivää, usein jopa pitämättä ruokatuntia. Ihmiset seisahtuivat ikkunan eteen katselemaan sitä. Silloin heidän mieleensä juolahti, että heillä oli kaikenlaisia vaivoja ja niinpä he poikkesivat apteekkiin ostamaan lääkettä. Nämä on kaikki lääkkeet ottanut. Liikettä! Liikettä! Huusi pulska apteekkari, kun Rohto pysähtyi hetkeksi hengähtämään. Apteekkari takoi nyrkillä Rohdon häkkiä. Juokse! Siitähän sinä ruokasikin saat! Mutta Rohto sai syödäkseen vain muutaman jyvän, ja nekin maistuivat etikkahapolle. Se haisee ihan kamalalle. Eikä Rohdolla ollut yhtään ystävää. Miten se olisi voinut olla onnellinen? Olisiko elämä aina yhtä raskasta? Miksi tää lyötään? En tiedä. Se on tuhma. Eräänä päivänä sattui hirveä onnettomuus. Paksu apteekkari oli pinoamassa lääkkeitään ylähyllylle ja hän rymähti tikkaineen keskelle näyteikkunaa. Lasi hajosi tuhansiksi sirpaleiksi. Pillerit, tipat ja rasiat sinkoilivat ilman halki ja Rohto vieri juoksupyörineen kaikkineen rikkinäisestä ikkunasta jalkakäytävälle. Kauhuissaan se alkoi taas juosta ja silloin juoksupyörä vieri ensin verkkaan ja sitten yhä vinhemmin katua pitkin. Aikuiset tuijottivat hämmästyneinä, mutta lapset ja koirat säntäsivät pyörän perään. Hamsteri kadulla! Mitä tämä oikein merkitsee? Se on saatava kiinni! Syntyi suuri sekamelska. Poliisi! Missä poliisi taas viipyy? Rohto oli kuitenkin jo tiessään. Se juoksi nopeimmin. Nopeammin kuin paloauto, joka ajoi sininen valo vilkkuen. Se uikutti pelosta ja sen hampaat kalisivat. Kaksi hiirtä. Sen kuulivat kaikki tämän kadun hamsterit. Ja kaikki, joille lapset eivät enää muistaneet antaa ruokaa ja joista kukaan ei enää välittänyt, kömpivät esiin verhojen takaa, patjojen sisältä ja roskatynnyreiden alta ja pyöräilivät Rohdon perään. Niitä oli jo melkein 100, vaikka marsuja ei lasketa mukaan. Ne kaarsivat